Vedonlyönti ilman rekisteröitymistä on ilman pelitiliä toimiva vedonlyöntisivusto, jossa voit pelata pikana ilman rekisteröitymisprosessia. Vedonlyönti ilman rekisteröintiä on nopein ja helpoin tapa lyödä vetoa tuhansista kohteista netissä ja pikavedonlyöntisivustoja löytyy tänä päivänä jo useita kymmeniä. Pikavedonlyönti toimii siten, että tunnistaudut pelisivustolle verkkopankkitunnuksillasi, esimerkiksi Nordea, Osuuspankki, S-Pankki, jonka jälkeen voit tehdä rahatalletuksen luotettavan maksunvälittäjän kautta. Verkkomaksuihin pikavedon lyöntisivut käyttävät useimmiten turvallisiksi todettuja maksupalveluita, joista yleisimmät ovat Trustly, Bright ja Zimpler. Mikäli vedonlyönti pikana kiinnostaa sinua, jatka kuuntelemista ja opit kaiken tarpeellisen tiedon Pay and Play vedonlyönnin maailmasta. Mitä vedonlyönti ilman rekisteröitymistä tarkoittaa? Vedonlyönti ilman rekisteröitymistä tarkoittaa sitä, että voit pelata vedonlyöntiä ilman perinteistä pelitilin luomista. Käytännössä tämä toimii siten, että tunnistaudut ja pelaat sivustolla suoraan verkkopankkitunnuksillasi eli tupastunnistautumisen kautta. Vedonlyönti ilman rekisteröintiä sivustot mahdollistuvat suomalaisella verkkopankkitunnistautumisella, jolloin sivuston ei tarvitse kerätä asiakkaalta KYC, Know Your Customer-protokollan mukaisia dokumentteja vielä rekisteröitymisvaiheessa. Vedonlyönti ilman rekisteröitymistä tai pelitilin tilin luomista saattaa kuulostaa ensi alkuun epäilyttävältä, sillä onhan kyseessä vielä verrattain uusi keksintö pelimarkkinoilla. Tässä ei ole kuitenkaan mitään epäilyttävää, ja rekisteröitymisvapaat pelisivut ovat monesti jopa perinteisiä vedonlyöntipalveluita turvallisempia. Vedonlyönti ilman rekisteröitymistä on kasvanut suureen suosioon Trustlyn Pay and Play-teknologian ansiosta, joka lanseerattiin vuonna 2016. Vedonlyönti ilman rekisteröintiä toimii nykyään kuitenkin myös muilla maksutavoilla. Näin vedonlyönti ilman rekisteröintiä toimii. Vedonlyönti ilman rekisteröitymistä toimii helposti suomalaisilla verkkopankkitunnuksilla. Sinun ei tarvitse luoda sivustolle lainkaan perinteistä pelitiliä, joten pelisivusto ei vaadi sinua myöskään täyttämään erillistä rekisteröitymislomaketta. Kaikki tarpeelliset tiedot, nimi, asuinpaikka ja henkilöllisyyden varmistaminen kerätään verkkopankkitunnistautumisen yhteydessä. Asiakkaan henkilöllisyys varmistetaan rekisteröitymisvapailla sivustoilla siis tupastunnistautumisella, joka on vahvin Suomessa käytössä oleva tunnistautumistapa. Näin ollen voit lyödä vetoa turvallisesti kaikilla verkkopankkitunnistautumisella toimivilla sivustoilla. Yleisimmin tunnistautuminen vedonlyönti ilman rekisteröitymistä sivustoilla suoritetaan ruotsalaisen Trustly-palvelun välityksellä. Trustlyn rahansiirto- ja tunnistautumispalvelun tarjoavat jo lähes kaikki parhaat nettikasinot ja betsitoimistot. Voit lukea palvelusta lisää erillisestä Trustly-vedonlyöntioppaastamme. Muita Trustlyn tyylisiä palveluita ovat Zimpler, Bright ja Euteller. Tulevaisuudessa Pay and Play-pelaamiseen erikoistuneita maksutapoja on todennäköisesti tulossa markkinoille lisää, mutta tällä hetkellä Trustly ja Zimpler ovat kaksi suosituinta maksutapaa rekisteröitymisvapailla pelisivustoilla. Ilman rekisteröintiä toimivalla nettikasinolla tai vedonlyöntisivustolla voit pelata ja kotiuttaa voitot ilman dokumenttien lähettelyä tai yhteystietojen luovuttamista. Nopeiden kotiutusten ja rekisteröitymisvapauden ohella pelaajan eduksi voidaan laskea markkinointiviestien poisjääminen. Kun sivustolle liittyminen ja pelaaminen hoidetaan suoraan verkkopankkitunnuksilla, ei sivusto myöskään voi kerätä pelaajan yhteystietoja. Et saa siis enää rasittavia sähköposteja ja tekstareita, kun pelaat rekisteröitymisvapaalla sivustolla. Vedonlyöntisivut ilman rekisteröintiä ovat nousseet niiden nopeuden ja luotettavuuden ansiosta jo perinteisten vedonlyöntisivustojen rinnalle niiden suosiossa. Seuraavassa podcastissa käsittelen vedonlyöntibonuksia ja muita vedonlyönnin bonustarjouksia. Pysy siis kuulolla vedonlyöntiyhtiöt.com podcastissa.